Hei, me eilen Ville sun kanssa juteltiin oppimisesta ja oikeastaan juttu lähti jotenkin liikkeelle arvioinnista. Ja mietittiin sitä, että pitäisi vapauttaa oppiminen. Joo, se oikeastaan niin lähti tällaista niin arkihavainnosta siitä, että niin esimerkiksi niin työelämässä, itsekin olen esimiesasemassa, niin miettii sellaisia, niin kuin, minkälaista asioiden kanssa ihmiset oikeasti jumppaa arjessa, mitkä on ne haasteet. Tai sitten minkä kanssa me taistellaan, tai niin kuin, ei taistelu huono sana, mutta ponnistellaan niin omassa elämässä. Niin kuin, kaikki liittyy oikeastaan ihmissuhdetaitoihin, tunteiden tunnistamiseen. Ja nämä jostain syystä puuttuu tällä hetkellä meidän opetussuunnitelmista ihan täysin. Ja heräsi sellainen ajatus, että kukaan ei oikeastaan oppia etuja tällä hetkellä. Ja toisaalta sitten niin kuin opetussuunnitelmathan on vain pieni osa niin kuin ylipäätänsä oppimisen maailmaa. Ja niin kuin oppijalla itselläänkin on mahdollisuus vapautua, mutta sitten taas kun niin kuin tämä yhteiskunta on sellainen, että se vähän niin kuin ohjaa ja pakottaa meitä tiettyyn tämmöiseen niin kuin aika ahdistavaankin niin kilpajuoksuun. Ja me Vanjo-Leenan kanssa viime vuonna mietittiin hidasta oppimista, että joskus niin parasta oppimista on just sellainen hidas oppiminen. Miten oppimista voisi vapauttaa? Mä varmaan yksi niin tapa sille, että me ollaan totta kai niin tietoisessa rakenteessa ja tietoisessa systeemissä aina sisällä niin ja me koko maailmaa voida kerralla muuttaa, niin yksi tapa lähestyä asiaa on se, että mennään sen nykyisten mekanismien kautta. Että meillä on erilaisia ammattijärjestöjä, mutta jos me tehdäänkin oppijoiden ammattijärjestöt, ruvetaan käymään dialogia sitä kautta, että synnyttääkö se uusia maailmoja ja ajatuksia. Katsotaan. Musta on aika hauskaa, kun ollaan veistelty aina tästä elinkautisesta oppimisesta, että vähän niin kuin kaikesta väännetään oppimista, mutta niin kuin oppijoiden ammattijärjestö, niin tosiaan meillähän on päätoimisia opiskelijoita ja oppijoita ja sitten on sivutoimisia. Niin entäs jos ne edut, joita ajetaankin, niin ne ei olekaan mitään materiaalisia etuja, vaan ne on niitä henkisiä etuja. Ja että sitä, että otettaisiin ne käyttöön, nehän on niin kuin meille kaiken aikaa tarjolla, mutta joku estää meitä. No sä puhuit justiin siitä niistä tunnetaidoista, sosiaalisista taidoista, niin mä en oikein usko, että ne edistyy sillä, että ne kirjoitetaan johonkin opetussuunnitelmaan. Ei varmaan, me ehkä pitäisi oppia niinku juuri näitä taitoja ja keskustella siitä. Että mä oon joskus esimerkiksi miettinyt, että mistä sä tunnistat oikeasti, että sä oot oikeasti rakastunut tai oikea ihminen. Missä sä opit sen? Ootko miettinyt? Niin joo, että onko mä käynyt sellaisen kurssin? niin, mutta eikö se aika tärkeää niin tunnistaa se? Niin. Se saattaa olla niin ihan elinkautinen merkitys sillä asialla sulla. Niinpä. Mutta missä sä puhut siitä? Ja niin kuin, meillähän on oppiminen, musta se on hieno termi tuo oppimisen kaikkiaallisuus, mitä tuolla Helsingin yliopistolla on oppimisen sillan ja koulu kaikkialla hankkeen ihmiset puhu tuossa viime viikolla, että niin kuin se mikä meillä on semmoista muodollista, niin sanottua muodollista kouluoppimista, se on hirveän pieni osa vaan meidän elämää ja sitä kaikkea mitä me opitaan. Ja jotenkin sitten oppimisessa se, että sä tajuat jotain asioita niin kuin tietoisesti, että ne vaan selkäytimen varassa, niin se on aika tärkeää. Ja siinähän me voidaan keskenämme toisiamme tsempata. Joo, sekin tapahtuu kohtaamisen kautta. Mä yleensä itse asiassa henkilökohtaisesti tunnistan suurimman osan mun omasta oppimasta, niin silleen kun mä katson taaksepäin. Tää nykyhetki on aika täyttä kaaosta koko ajan. Mut siihen mä oon itse joutunut esimerkiksi näitä tunnetaitoja hankkia aika paljon, kun oppii tunnistaa. Ja musta ne on myöskin yksi tämmönen kansalaistaito, mitä vois miettiä. Sä puhuit eilen myöskin, mutta jos mennään niin pikkasen toisella kerralla, sä puhut puhuttiin arvioinnista. Ja yksi semmoinen, mitä vois niinku oppijat niinku myöskin kysyä, että onko se meidän, kun me puhutaan tänä päivänä tasa-arvosta, niin mistä me oikeasti puhutaan. Ja mä väitän, että oppijoiden ammattijärjestössä jokainen oppija on erilainen. Niin miten me voidaan kohdella kaikkia samalla tavalla? Onko se tasa-arvo? Vai pitäisikö me mennä semmoiseen maailmaan, jossa niinku me pyritäänkin tasa-arvon antoon tai jokin tällaisen uuteen käsitteeseen? Ja nimenomaan arvon mekin ansaitsemme. Tässä on hirveän hyvä syy sullekin, hei tulla mukaan oppijoiden ammattijärjestöön. Tervetuloa mukaan, liity Ningiin. Facebookissa sivut ja
Twitteristä löytyy ja blogiin ollaan juuri miettimässä manifestia oppijoiden ammattijärjestölle. Tässä on mukana vähän semmoista zookkihenkeä ja niin kuin villiä vapautta. Tai mä en tiedä, onko tämä nyt mitenkään kauhean villiä, mutta niin kuin semmoista iloa. Haastetaan ajattelemaan, ainakin toivottavasti saadaan dialogia aikaiseksi. Hei, Ville, sano nyt vielä joku semmoinen oikein niin kuin iskulause oppijoiden ammattijärjestölle. Ei herra, josta mitä mä sanon, oppia ikä kaikki ikä. No niin, siinähän se tuli. Aika paha loppu.